varmoin ottein, muodollisesti kohteliain oppein. Mut jokainen merkki, jonka piirtää, toisen hankkeita kauemmas siirtää. Tarkoitus hieno ylevää, lisäselvitystä viidettä kysytään. Näin toimii ongelmien jalostuksen aristokraatti, tuo täydellinen byrokraatti. Totuus laitetaan lokeroon, kukaan ei tiedä, kunhan ei mitään hänen omaksi syyksi viedä. Viivytyksen mestari, epäilyn tuoja, rakentaa pykälä sokkelon ja sillä itsensä suojaa. Tarkoitus hieno ylevää, lisäselvitystä viidettä kysytään. Näin toimii ongelmien jalostuksen aristokraatti, tuo täydellinen byrokraatti. Vastauksen pitäisi olla jo lähellä, kasvattaa huolta uudella säkeellä. Allekirjoitussääntö, pykälien suo, labyrintti, josta ei pääset pois kansalaiset nuo. Tarkoitus hieno ylevää, lisäselvitystä viidettä kysytään. Näin toimii ongelmien jalostuksen aristokraatti, tuo täydellinen byrokraatti. Ei korjaa vaan asiat monimutkaistaa, pidentää jonot, odotusta kasvattaa. Joka askelelle, jonka yrität ottaa, voit olla varma, että hän sääntelyestettä korottaa. Tarkoitus hienoa ylevää, lisäselvitystä viidettä kysytään. Näin toimii ongelmien jalostuksen aristokraatti, tuo täydellinen byrokraatti. Kuolema viimein sinut korjaa, puuvirkailija omaisillesi norjaa. Näin jatkuu taistelu pykälä viidakossa, ovat omaisesi uhrit seuraavat nyt maistraatin jonossa.